Sasu. Minä toin munat ja Torsti maidon ja toitko sinä sokerin? Sasu. Selvä! Nyt voidaan aloittaa. Kaikki aineet on kasassa. Sokeri. Sanko. Siis maito, Torsti ja munat. Ja jauhot. Hyvä. Ja tietty omput. Katos! Vuohi! Tuskin sä sattumoisin omppuja kaipaat. Sasu, hei! Sun äiskä tuli kotiin! Mitä me nyt tehdään? No voi, sun äiskä on huikeen kiukkunen. Varatuuma! Sohvi, mene ja pidättele äiskää ulkona. Kun kerta meni leipoessa jauhot suuhun, niin eihän tässä auta muu kuin kuurata koko keittiö. Hyvä on, Sasu. Hei, mami! Sinä tulit kotiin! Kotiinpa hyvinkin. Johtuneeko siitä, että asun täällä toistaiseksi? Oi, tosi kiva, kun sinä tulit kotiin. Nyt sinä saat kuulla aakkoset. Jos vähän myöhemmin, kulta. On askareita. A, B, C, E, Q, R, 2. Saanhan panna paremmaks. Hopi, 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 hopi! Ei sohvi äiskää pitkään pitele. Oi, sohvi, kulta. On tämä tympeetä hommaa. Älä kisko, kulta. Sohvi. Kuus ja J ja T ja Ä. Loppua ei niille nää. Sasu! Piiras! Piiras! Sasu, kuule! Sä olet mestari! Mestari leipuri Sasu Sorkka! Sassi nyt! Noin! Omppu piras! Ala Sasu! Loistavaa! S, R, T ja B ja... Pitää panna nämä ostokset pois. En minä sitä keksinyt. Oh? Täälläpäs on oudon hiljaista. Torsti, saisit pyyhältää enempi pihalla. Olet kalvakka kuin lakana. Jaa, niinhän te olette muutkin. Kuulkaas, lapset, nyt on iso kimpale piirasta paikallaan. Tai siis, me voidaan odottaa iltaan asti. Ei tarvitse. Te ansaitsette tämän. Se piiras maistui vielä pahemmalta kuin pilaantumaan päässyt kaaliloota. Siitä huolimatta me syötiin se viimeistä murua myöten. Silkka ajatus pistää ukin vatsan vaikeroimaan. Älä! Olihan se etova kokemus, mutta vuohen kanssa oli vallan lystiä. Eikä videoiden katsominen olisi tullut edes mieleen, vaikka ne olisi keksittykin. Vau, tosi huisia. Ihan uskomatonta. Hei, äskä tuli. Päästään pelaamaan. Apu sekä sisällä. Vartokaa, eiköhän ukiltakin sentään videopeli luonnistu.
Kyllähän se kirpaisee, kun Sasu-ukki suhaa jo 10-tasolla. Mutta te vekarat ette tahdo päästä 3-tasolta pois, Ainahan minä voin antaa teille tasoitusta. Okei. Joo, mun vuoro. Ukinpas. Mitä